Tervetuloa uuden videon pariin. Mitä me tehdään tässä jaksossa? Me lähdetään kilpaa. Mutta tapamme mukaan, kun me ei edetä mitään viimetinkaan, me ollaan aina hyvin valmistauduttu, niin kello on vähän yli 7 illalla. Aamulla olisiko ollut, milloin se oli? 10 alkaa katsastukset. 8 viedä jonoa. Ei kun 10 alkaa kuljettajakokous. Joo. Kyllä. Niin meillä on vielä vähän vaiheessa, ei paljon. Pari pikku juttua. Tää on jo kisakautta, tätä ei lasketa enää off-seasoniin. Toi on onneksi nopea. Se on nopea. Sitten on startti, Niin startinvaihto vielä joo. sulakkeenvaihto, pulttitsekki. No se oli päässyt vähän turpoon. Me yritettiin saada vähän lisää tilavuutta siihen, mutta se ei kestänyt tätä meidän ratkaisua. Me jäädytettiin se, niin se alkoi vähän tihkua sieltä. Vaihdetaan nyt, ettei tarvitse varikolla vaihtaa. No se on kivempi täällä. Niin, ja sitten litmaseen pitää vielä tehdä vähän polttoaineelle kanistereille telinettä tonne konttiin. Ja on kivempi pitää siellä. Ja kai meidän pitää kamat pakkaa ja Vähän inventoida ja inventoida, että mitä kaikkea on ja missä ne on. Ja sitten pitäisi loput varikkojätkätkin vielä löytää jostain. yhden vajalkokompanon lähdetään tähän kisaan. Joo, mutta kun ei ne muut ole vielä löytänyt tänne raukan. Ei. No, aletaan me touhumaan ja Joo, koitetaan ottaa jotain pikkupätkiä välistä. otetaan jotain, se mikä keretään. Se mikä kerätään, nyt on vähän kiire taas, niin tulee vähän vähemmän näitä touhumisvideoita ja koitetaan ottaa tuosta matkalta jotain. Viimeistä aamusta otetaan. Niin kuin Jani nukkuu autossa. Vai Sami? Sami ajaa saapilla. Niin, mutta Sami nukkuu aamulla autossa. Niin, mutta Jani nukkuu matkalla autossa. Niin. Mä saatan olla Janin kanssa lusikassa, mutta Otetaan jotain pätkiä sieltä. Sami, mitä me tehdään? No. Mitä tässä jaksossa tehdään? En mä tiedä. Yritetään saada mikrokisoihin valmiiksi. Ei me jotain kilpaa tässä jaksossa. Ajetaan. Ajetaan. Tää jakso tulee ulos, sitten kun ajetaan kilpaa. Niin, on se sitten Alastarolla vai Kemorassa vai missä, niin No se saattaa olla motoparkkikin. saattaisi olla sekin. Ei tässä ole hirveästi aikoja tehdä, mutta yritetään parhaamme tässäkin jaksossa. Ja kyllä mä uskon, että Onneksi pääsemme. tästä paljon enempää Sami ei näykään meidän jaksossa, kun se tulee omalla kyydillä huomenna kisapaikalle ja lähtee ajoissa. Niin. Kyllä. Siinä oli Pitää päästä juhlaankin välillä. Samin tähtihetki tähän hetkeen. Niin. Joo. Näillä näytöillä me ollaan just ansaittu se paras tiimihenki palkinto. Kyllä. No tosiaan, paras tiimihenki palkinto tuli viime kaudella. Meillä on täällä inventaario menossa ja Joo, pitää vähän laittaa, että pystyy katsoa suti-hommia, niin pitää nyt yksi tietokoneen näyttävä virittää tuonne litmaseen. käydään katsoa miltä litmasessa näyttää. Niin. No tällainen tästä nyt tuli tästä meidän veestä. Lämpöpumppu saatiin saada lämmitystä varikolla, kun siellä ei kuitenkaan ole lämmin. Saadaan tuosta auton kyljestä tökkästyy auto sähköihin, niin saadaan lämmitystä. Ja tänne se meinaa meille näytön laittaa, niin saadaan tietokoneen välityksellä katsottua riftingiä. Me nyt saada vielä ihan oikeita telkkaria, tuohon olisi tarkoitus jollain aikavälillä laittaa telkkari vielä. Mutta 3.2 löytää jostain. Niin. Ei paljon isompaa, ei pysty tuohon tökkästä kyllä, mutta tämmönen viritys nyt. Oi. Sitten meillä on pötkö valmiina sinne. Siellä on pössömat. Joo. Lähdetään kisareissuun. Katsotaan mitä tuolla tapahtuu tuolla. Vähän on teipit vaiheessa. Onhan se komia pötkö. Evästä onko ne pihassa? Syödäänkö ne lähdetään? Reissussa tärkeintä on evää. Kyllä. Pääs näkemään ruumirakenteita. Näin se Lipponen vielä ei tietä. Ja meillä on yllätys täällä. Jani on hereillä, mutta täällä nukutaan silti. Tässä ei olisi, kertoimet ei olisi ollut mun vedonlyönnin puolella tässä tilanteessa. Ja siellä se pysyy vielä perässä.
Joo. Nyt sä oot. No niin, täällä on. Saa mikin pääs. No haetaan polttoainetta vielä tässä ennen radalle menoa. Niin. Pitäisikö ottaa sieltä kannuja? Niin, voi olla. No kannuja pitäisi varmaan ottaa lähemmä. On se. No mitäs menee? Miten litti kulkee? Ei ole hirveitä ongelmia vielä. Eikä tule. Ei tule. Dieseliäkö? Eikö Sitras nykyään dieselmoottori? Häh? Eikö Sitras nykyään dieselmoottori? Kuka patkustaa auton? Huomiota. Vielä tulee viimeisiä sieltä reippaasti tulee kuljettajia, melkein niin kuin juoksujalkaa saisi tulla jo. Vielä vähän kovempaa. Yritä edes. Kuljettajakokous käyty ja Joo. auto vielä katsastusjonossa. Nyt viritellään kypärä puhelimiin. Niin. No, näyttää ammattimaiselta taas tää touhu. Me ei ole kyllä vielä päätetty, että miten me keskustellaan niiden välityksellä. Ei, yleensä se on varmaan semmoista jotain hienovaraista vihjailua siitä toisen ajotaidosta. Ja... Ei, mutta siis lähinnä se, että onko meillä joku Niin sitä pitäisi miettiä sitä WhatsApp-puheluhommaa. WhatsApp-puhelu tai Discordi. Mikä se Discordi nyt on? Joo, se on. Joo. Se on sovellus, missä pystyy. Okei. Joo. Se on joku nörtti juttu. Joo, kyllä. Kyllä. Meillä on täällä jo varikkojätkeä. Askartelukerho. Meillä on lauantaisin totuttu pitää tämmöistä pientä askartelupuuhaa. Pysyy mielet virkeänä ja mieli hyvänä. Jyrillä on vielä edessä toi. Joo. Ei se varmaan edes muista, kun se on niin vanha. Kyllä se muisti sen vielä tuossa matkalla. Niin, no mutta kato siitä. Se on unohtunut jo. Kyllä. No. Sieltä menee. Kilpureita liikkuu. Mikäs se oli tapa? Side-projekti. No niin. Se lähti. Ilmeisesti aikaa jo, kohti jo. Joo, me ei tarvita aikaa joo. Me tiedetään, että me ollaan siellä. Puolen välin huonommalla puolella Mä väitän, varmaan aikaa että jossain. jos 60 on viivalla, niin meidän lähtöruutu on numero 48. Lähellä. Jos pari kierrosta päästään ajaa, niin se on 48, se on aika sopiva meille. Mm. Siitä päästään työntää sitten. Ihan kohti sinne sijoitusta 30 haetaan tästä kisasta. Joo. Startiko jäi? Joo, mutta nyt se ei pöllytä enää. Ainakaan vielä. Oliko siinä? Joo. Se ajaa. Nähdään. Mistäs me nähdään? Mistäs me nähdään ajeluun? Nähdään me mistään täältä ajeluun. Ylävarikolta näkee parhaiten katsomasta. Vittu mikä asiat tulee jo hinurille joku aivan. Joo. Näkiks tuolta puistikosta? Kai se jotain näkee. Siellä. Tulee ihan kohta sieltä. Siellä on eka kierros. Ei noussut pyörä vielä. Eikä se pölläytä mitään. Ei se nyt pölli. 12 sekkaa hitaampaa ajaa kuin toi valkoinen Jyri tällä hetkellä. Ei on kyllä hiljainen. Ei kuulu mitään. Siellä on avensiksi se takavaimeni. Ai joo, sellainen just mahtuu sinne väliin. Mä niin harras vastaan. Jännä. Mikä homma? Se kysyi, että pitikö meidän jakajaa säätää ja ennakkoa katsoa. Millainen rata? Vähän kun mä höylin haraa vastaan. Haraa vastaan, mikä? Nyt välillä kun lähdet kiihdyttää, niin tuntuu, että haraa vastaan, että ei mennä. Mutta on ainakin ihan... En mä tiedä, onko se? On siellä pussi löytymäinen. On. Ei, se on ihan siinä. Tästä meidän... No ihan kun olis laittanut ahtimen kohta. Onks hyvä rata? Vähän unohtui jotain. No, se laite kiristetään, niin taas nyt meno jatkuu. Tämä ajoituslamppu tuolta ei katsota kohilleen, niin saadaan. Mistä kun saatiin virta tähän? Saadaan sen takaluukusta. Niin se on niin pitkä. En mä tiedä, mä kysyin justiin. Saadaanko se laturin päästä? Ei kun laturin päädystä me otettiin vissiin viimeksikin. Nyt otetaan sieltä. Kuka muistaa miten ne on merkit mennyt?
Toka oli 0. Se on ihan viimeisessä jossain. Eikö nyt 15 haluttu sinne vai 12? 15 mun mielestä oli viimeinen. Käännä vielä. Siinä on 10. About. Vähän lisää. Ja toiseen suuntaan. Vielä vähän. Siinä sanoisin. Joo. 3. ja 4. merkin välissä. Toka on 0 ja eka on Miinus 5 ja 0, 5, 10, 15. Anna, kiristäpä sen Paljon siellä nyt olikin? toinen puoli. Mahtuuko se sinne? Se on siinä 15 takolla. Karvan vajaa. Missä kohtaa se jakaja oli tossa niinku näyttää toi. No aika se oli ihan tappi tuolla. Niin äsken. Niin paljon kuin meni. Ja nyt on toisessa suunnassa. Niin. No niin. Meinaa, vai tää kuulit, kun se tiedät, vedossa puutu pikkasen. Ei, tää on niin hiljainen, ettei kuuluttanut katsomaan mitään. No. Se on silleen sekin. No. Niin, tää se niinku se kesä on puutuu korkealla. Meillä öljynpainen palo palaa. Öljypaine valo palaa. Paljon oli paineet kun se palo? Tää baariin. Joo. Hyviä käytöä. Mitäs öljyä meillä on tuossa? 50. Niin ja painevalla tosiaan nollaa näyttää tonnekin. Mutta Menee alta baarin, niin sit se syttyy. Siellä on meidän vehjejä. Kärki on kaukana. Siellä alkaa kierrokset nousee jo. Nyt liikkeelle. Mene. Jäit viimeiseksi. Perverstä. Ei, meille ei lähtenyt kauhean hyvin. Miten pitkällä siellä on mennyt? Ei kun se veti lippumies. Jaa. Niin, kisa ajettu 2,5 tuntia pikkuhiljaa. Ja auto ei oikein kulje, niin toi Sami tossa vähän sanoi ja Jyrikin sanoi samaa, mutta radalla pysytään koko ajan, että olisiko sijoitus 37 ollut nyt, että kuitenkin lähdettiin ruudusta 53, että kyllä tässä niin kuin hyvin on. Auto ei kulje, että paras aikaan 293, 2293 niin kuin siis. Että sieltä on aika paljon vielä, että luulisin, että meidän vauhti pitäisi olla siellä jossain 2-5 hujakoilla niin kuin normaalisti, mutta kärkihän nyt menee paljon kovempaa. Mutta radalla ollaan pysytty ja jääkiekkomatsi justiin loppu tuossa, se katsottiin tässä tärkeimpiä. Niin... Yllättävää kyllä ollaan pystytty radalla. Joo, kyllä me nyt tuossa pieni häselys oli tuossa, kun puheluyhteys katkesi tuonne kuljettajaan, niin katsottiin tässä, että kun auto tulee varikolle, että jaha, nyt pitäisikö seuraavan kuskin alkaa pukea kamoja päälle, että kaikkea tämmöistä normaalia, mutta ei mitään. Hyvin se meni. Joo. Sieltä varmaan kohta on seuraava kuskin vaihto tulossa. Vois kuvitella. Joo. Taas Litmasesta vähän kuvaillaan. Täällä on hirveä varikkopäällikkönä nyt, varikkopäällikön homma on selvästi hoitamassa tässä, kun seuraavalle kierrosaikoja täällä. Niin hyvin se tuntuu kulkeva auto vielä ja kuskista riippumati. Sijoitus 37 tällä hetkellä, eli ihan siitä terävimmän kärjen takana. Ja ei mitään. 1,5 tuntia vielä kisaa jäljellä ja ei ole vielä tarvinnut korjailla mitään, että sillä on mennyt ihan Vähän hyvin. tuntuu, että veto on hukassa, mutta Mutta se nyt on ihan se normaali. on vähän ihan normaali. Jo hyvin pystyy ajamaan. Ja... Kyllä. Mutta ei ole tarvinnut mitään remonttia alkaa tekemään tässä näin. Ja se on pääasia. Ja ollaan otettu rauhaksi nuo varikkopysähdykset. Ollaan aina pysähdytty tässä omalla pilttuulla, että ei ole jaksanut lähteä höntyilemään.
Niin hyvin menee. No, Katsotaan mikro vielä. se vaan kestää. Mikro se kestää. Mulla olisi vielä ajovuoro jäljellä. Jani on nyt ajamassa. Että se varmaan tulee tuossa puolen tunnin sisään tulee tuolta pois. Niin sitten on mun vuoro vielä käydä yksi tintti ajamassa tossa. Ja pitää yksi ylimääräinen stoppi, kun toi meidän Mr. Marco niin ei tullut paikalle. Että Millä siellä 500 oli? se on meidän takana nyt. Mä mietin, että se oli aika lähellä. Joo. Ei siinä. Katsotaanko päivitellään taas lisää kulmasia. Liikkua sen verran, että päästiin satunnaistestiin. Mitäs meni ajot? Hyvin meni. Vähän hengityhän se oli, mutta hauskaa se on. Meni sen verran kova, että pääsit puntarille. Niin, tai sit se on tää ulkonäkö sama kuin lentokentällä. Aina joku satunnaistarkastus. Niin. Aika hyviä etuja. Mennyt näin. No joo. Ulkoreunasta vähän. Nyt jonkun verran vielä. On siellä vielä pinta. Ulkoreunasta vähän sileä. Takareunassa sama, vähän ulkoreunan päässä. Palojakin on vielä karkea puolet jäljellä. Niin no, Niin. ei vain kulkenut ei tarvitse jarruttaa. Niin. Tosi vähän joutu käyttää jarruttaa. Eikö ollut kippo? On tosi hauskaa. Ja tosi hyvä Jos, pito. joo, ja sitten rata on. Se oli muuten oikein hyvä. Pystyi heti, alkuun tuntua, että puskeeksi vähän kovemman liikkeeseen. Mä en nostaa takapyörää siihen, kun se yhtäkkiä kääntää. Joo, kun mulki kesti hetkellä tässä kanssetiästä, kun me oikeesti kääntää Joo, mutkiin. yhtäkkiä niin paistoi. Niin, sitten on se, että ei tähän kääntyy tää laite. Niin ujasti kun käänteli alkuun. Joo. Se käännä kunnolla, niin Mutta on pirun hyvä rata näille vehkeille. Niin on. Tykkäsin ihan sairaan. Joo. Ja kun se on niin hyvää vauhtia koko ajan päällä. Kyllä. Kisasta selvitty ja maaliin päästy. Öljytkin vaihdettu jo kisan jälkeen. Joo, öljyt on vaihdettu. Sitten tulee pikku pätkää valmistusta, kun jänniteltiin, että tuleeko sieltä paljon silppua mukana, mutta ei sieltä silppua tullut kuitenkaan. Että. Ja kyllä olisi voinut olla ihan vaikutteena pitää sitä tuossa suun edessä. Niin joo. Tupsuu. Mä muuta olen naputtele sitä tai jotain. Nyt on jo öljyt vaihdettu. Laitetaan vielä RVS koneeseen ja sitten katsastuksesta tuli yksi maininta. Ei tainnut päätyä kyllä katsastuskorttiin asti takkukenkien suojauksesta. Niin Meillä ei ollut mitään siellä muuta kuin tuo kansi suojana. niin, oli vaan tää. Niin nyt on suojat laitettu sinnekin. Niin jos nyt kelpaa taas seuraavaa kertaa. Sitten eikä tässä nyt ole vielä pyörän laakeri, oli vähän huonoksi päässyt kisassa. Sitten varmaan lambda vaihdetaan. Oli vähän, ei ollut oikein vetoja eikä tässä ole mikään muu muuttunut niin kuin raakamoottori ympäriltä viime kaudesta. Että savatin musarjata kaasuleppäkotelot siellä on ja lambda oli vaan fyysisesti rikki, että sitten oli se peltikupu lähtenyt irti, niin laitettiin tuosta toisesta autosta lambda, niin voi olla, että se oli rikkinäinen. Kun oli vähän, mitä videoita vilkuiltiin, niin suurin piirtein 10 jäi suorilla vauhtia pois kilpakumppaneihin, ketkä on jo samoja aikaa niin nähden. Niin voi olla, että se on meidän osaamattomuuttakin. Mutta katsotaan, nyt on vähän osia tilattu taas. Niin Koitetaan kuitenkin, jos saataisiin vähän paremmaksi Kemoralle. Kyllä. Siellä on kuitenkin, Se on tuttu rata, niin on jotain vertailukohtaa. Ja nyt pitäisi olla kuitenkin, kun on tuo litrasen aski, niin siellä on nopea suora, tai ei se nyt ihan pelkkää suoraan, mutta nopea kohta radassa. Niin parinkin nopeita. Niin. Ja sitten tosiaan, kun siellä ollaan ajettu ja nyt on tuo litrasen aski, niin kai se pitäisi vähän kivemmin mutkasta lähteä, kun nyt ei niin kuin tosiaan, ei saanut kyllä ainakaan omalla ajolla edes sutaseen sisempää pyörää tuolla. Että Ei. aikaisemmin joutui kuitenkin vähän nostella jossain Kemorallakin. Niin. Mutta katsotaan, jos saataisiin vähän vetoja tähän vielä jostain tajuttua. Otetaan vielä. Oho! Tulppien. Minkä näköiset tulpat on? Herra some vastaavassa. Eikö mä oon vaan YouTube vastaava? Ai niin, YouTube vastaava. Anteeksi. Muut saa noin nopeammat sosiaaliset mediat hoitaa. Mä en ole riittäen nopea kaveri niihin. Aika tummaksi päässyt. Se varmaan vähän paksulla ollut.
Otetaan muutkin. Yleistä oli paljon vaatteita. Kuka on laittanut noin kiinni? Katsoisin sinne kameran taakse. Ei, kyllä mä taisin itse oikeesti laittaa. Kyllä mä olisin sanonut itse, että mä oon laittanut, mutta en muista. Mä muistan, kun me haettiin. Kyllä tosi tummat. Se on hirveästi aikaa ennen seuraavan kisan. No torstai. Ensi viikon torstai. Niin torstaina joo on. Ja sitten perjantai aamu, että riippuu milloin me päästään lähtemään. Niin, Miten muut saa hoidettua työvuorot. Mä oon vapaalla. kyllä. Mä voin tulla aamusta heti jo. Tai torstaina. Mä en ole vielä sopinut vapaita enkä mitään. Mä oon etäpäivää. Se voi olla, että mä oon torstai-iltana jo täällä. Juu. Tai aamulla. Sekin on mahdollista. Tai keskiviikkoiltana. Niin, no just tingitään vielä keskiviikkoiltaan tähän hommaan. Keskiviikkona töitten jälkeen. Niin. No käykö ottaa koirat ulkona? Niin. Kyllä mä nyt keskiviikkona voin käyttää, että on sit aikaa kuitenkin touhuta. Niin. Joo. Kyllä. Jatketaan tutkimista. Jatketaan. Joo, kyllä mä tankkia tyhjentäessä tuossa noin, niin alkoi toi aika vaivaloiselta tämä vanha puppu jo kuulostamaankin tässä, että en silleen ihmettele, että jos on pumpussa vika. Sitten oli Sami käynyt täällä, se on ruomassa meille jarrulevyjä, varalevyjä valmiiksi, että pari settiä varalla ja yhdet taitaa olla auton alla jo uusilla paloilla. Ja joo, se on levyt putsattu ja uudet palat laitettu. Niin. Renkaat se olisi kyllä voinut vielä vaihtaa seuraavaan kisaan. Meillä on paremmat tuolla, mutta mennään noilla nyt sitten. No, aletaan toi laittaa paikalleen autoon ja toivotaan, että paineet nousee. Sitten päästään vähän tuohon pihatielle ajamaan, että jos olisi vetoja edes vähän paremmin. No niin, lopetellaan tämä video sitten tälleen. Näin saatiin tosiaan mikrosta vika selville. Videolla se ei taaskaan ole, että se meni vähän tälleen näin. Nyt on keskiviikkoilta ja perjantaina pitäisi lähteä taas Kemuraa kohti. Niin kyllä tää taas videon tekeminen menee tälleen viime tinkaan. Saadaan ulos ennen seuraava kisaa. Tai joo, siis saatiin. Bensapainet ei pysynyt ylhäällä mikrossa tossa noin, niin vaihdettiin pumppu sinne, niin tuli taas vetoja. Käytiin tosiaan siinä pihatiellä vähän kokeilemaan, niin 0-100 oli 28 sekkaa niin kisan jälkeen, niin kun päästiin, niin olikohan se tiistai, kun päästiin kokeilemaan sitten, niin kun tultiin takas, niin 28 sekkaa jo 0-100, niin vähän noita vetoja meinas puuttuu meille. Vaihdettiin tosiaan, tarkistettiin tulppia ja lambdaa ja tää kaikkea me siinä tarkisteltiin ja hämmästeltiin. Ja sitten vaihdettiin bensapumppu, niin sillä tuli vetoja. Toivottavasti nyt taas Kemuralla vehkeet kestää. Ja no, se selviää tosikin kyllä seuraavalla videolla, että kestääkö ne vehkeet sitten. Ja miten ne toimii, että toimiiko ei sitä, kun pihatiellä vähän kokeiltu, että on vetoja. Kiitoksia, jos kattelit tänne asti ja seuraavaan videoon taas. Morjes!